Morjensta. Se on perjantai-ilta ja se alkoi lomaa nyt. Ensi viikko ollaan lomilla, että on tossa jo vähän sovittukin tuossa ensi viikon videohommia olisi. Tullut ainakin yksi semmonen vähän spesiaalimpi video sitten ensi viikolla. Se liittyy nyt tähän tämän päivän videoon. Tämä ei ollut se lomaan toivotus. Saa sitäkin tietysti toivottaa tässä. Mutta videon aihe on, että eilissä iltana suunnilleen se illalla aina näkyy päivittyvän tuo YouTubeen katselukerrat. Niin siellähän tuli nyt se 1 000 000 rajapyykki vastaan, eli se tuli täyttä. Eli eilissä iltana tuli 1 000 000 näyttökertaa minun videoilla täyttä. Ja se on meikäläisille tosi iso asia. En olisi voinut oikeastaan kuvitellakaan, enkä tiennyt, että semmonen, että siihenkin päästään jossain vaiheessa. Ja oikeastaan näin pian, että 2,5 vuotta, kun sitä nyt on tehty. Niin se oli ihan, oli kyllä suuri saavutus itselleni, että eilen en sitä millään tavalla juhlinut sen kummemmin. Mutta tässä on nyt teille tämmönen video ja silloinhan minä sanoin, että lehtihaastattelussa silloin kun se oli, niin sanoin, että minä fresii tätä boksaatan silloin kun se 1 000 000 on täynnä ja nythän se on täynnä ja nyt ei ole kyllä hienoja laseja, että anteeksi siitä, mutta sen verran minä nyt lomaan aloittajaisia ja 1 000 000 näyttökerran saavutusta juhlin, että otin fresiitan tuolta jääkaapista. Ja iso kiitoshan sitä kuuluu totta kai teille, kun olette jaksanut kahtoa niitä ja olette kahtonut. Onhan siinä totta kai ollut mullakin työtä, että on tehnyt niitä teille. Ja mutta mukava, että ne on kelevannut teille ja olette niitä noin paljon kahtonut. Ja toivottavasti katsotte jatkossakin. Ja tilaajia on tullut mukavasti koko ajan lisää. Että painakaa vaan sitä tilaa-nappia, ei se maksa mitään. Ja jakaakaa niitä videoita, jos vaan kehtaatte tuonne ryhmiin, niin se on iso apu minulle. Mutta ei siinä mitään. Hyvää perjantaita kaikille ja nyt maistetaan fresiitata. Tämä on semmoinen mansikan makuinen, että minä ainakin tykkään. Tämä ei ole mikään hirmu makkea, mutta ei mikään semmonen, ei mikään semmonen kauhea sokeripommikko. Ja tässä ei joku 5,5, sitä taitaa alkossa olla sitten semmoista vahvempaa, onko se 7% vai mitähän se on. Mutta tämä on ihan, ei ole mitään myrkkyä, pystyy tämmöisen pullon juomaan ihan hyvin tämmöisen pikkupullon saanassa käyvässä. Ei sitä, että tämä on ihan saunajuoma meikäläisellä on, mutta ei noita ihan joka kerta noita 1 000 000 näyttökerran ylityksiä tulee. Mutta ei siinä mitään. Minä lähden saunaan tosiaan pesemään hiet poikkeen ja on pari kaveria tuolla. Kaveria on tuolla, on ollut videoillakin molemmat tuolla, niin ne on tuolla. Niitten kanssa nyt tuossa lähdetään saunaa. Ja aamulla hirvi metäälle. Pysykkehän taas kanavalla ja palataan uusilla videoilla minun puolesta morjensta.